mitä nämä tehdään? Vesichallenge. Vesichallenge. Onko sulla on vähemmän vettä mukaan? Ei oo. Huijori. Kato vähän sen vaan. Katsotaaks. Vertailu. No niin, sama vettä. Ihan sama. Okei. Okay. Täällä käsitellään. Hei. Ai. Voittaja prissi on känny. Ja vika on spinner. Yhteen. Hei, mitä tää kippi? Sä juonut. En oo juonut. Voittaja. No sä juit. Ennen. Niin. Sä juit tälle. Ennen. Mä olin vaan tälle. Mä olin just juomassa tälle. Kato. Mä olin tälle. Jussi, mä olin tälle. Toi yksi sana mä hävisin, niin me tehdään uudestaan tällaista challenge. Mä juon vaan nopeesti, tuu. Näin vaan vettä, näin vähän vettä. No katsotaan. Hei. Saman verran. Tääkin pysy. Älä, nyt. Oho vielä. Pitää nähdä. Ei oo. Ihan tyhjä. Pitää näyttää piukku. Ei pidä. Mä voitin. Okei, sä voitit, sä sait spinnerin. Mä sain kännyn toisen spinnerin. Niin me tehdään lisää challengeja, heippa. Okei. Hei, tänään me tehdään YouTube-banaani challenge. Ja ei voita mitään. Yhtä. Tää challenge loppu tähän ja muistakaa laikkaa ja subscribea. Heippa!